Perjantai-aamua kaikille, perjantai-aamua. Ai ai, täällä ollaan vielä sängyn pohjalla. Mut joo, kai se on noustava ylös, ei enää nukuta. Kello ei oo 5:36 aamulla perjantai-aamu. Yksi syy, miksi ei enää nukuta, on tässä. Näkyykö kameraan? Sitä en tiedä. Näkyykö kameraan? 5.0. Näyttää sokerit, eli oikea arvo on lähemmäs 6, eli ihan normaali. Mutta sokerit on jees ja lähinnä ales menossa, niin ei enää nukuta. Silloin on noustava ylös. Onko tässä zoomia? On tässä jonkunlainen zoomi. Kello on vasta ton verran. Siellä on untakin satanut ulkona. Kävin ja meinaan. Olin jo äsken vähän tuossa vessassa ja näin. Meinasin, että nukun vielä lisää, mutta kun ei nukuta, niin noustaan ylös. Noin. Sänkykin on siinä. Tai siveellinen sohva. Pistetään vähän valoa. Täällä on pimeä. Täällä on pimeä. Tuosta vähän tunnelmavalaistusta harmauteen. Joo, noustaan välillä ajoissa ylös. Ajoissa välillä ylös. Siellähän, tuleeko siellä lunta? On siellä vähän ehkä luntakin tullu. Joo. Tänään täytyy käydä vaikka Lidlissä kävelyllä, pitää saada mustaa kolaa. Sen verran on S-pankissa bonusta, että olisikohan siellä 9 €. Sillähän saamme viikonlopuksi raikasta ja ravitsevaa Lidlin halpaa kolaa. Jos jaksaisi 3 pulloa vaikka kantaa kävellen ihan, lähtis aamulenkille. Tässä tosta vähän vitamiinia. Saadaanko tonne? Miksi tämäkin on niin hankalaa taas, kattokaa. Siihen se nyt kusi taas jo sitten. Yhdellä kädellä. Terveiset Niilolle. Otetaan tuosta tuolla monimitamiini vielä. Se onkin viimeinen. Ei se nyt sinne meinaa mahtua. Pohjalle. Ai ai. Sotkemista. Roskapussikin täyttyy taas uhkaavasti. Mistä tuot roskaa tulee? Tää on kolmas pussi menossa noin viikon säteellä kolmas pussi menossa. Tää on vähän liian täys. Ei aiko hyvää. Kohta loppuu. Paperitkin täytyy vissiin tilata lisää. 6 rullaa maksaa noin 40 tätä paperia. Noin 40 maksaisi 6 rullaa, sillä pärjää melkein vuoden. Joo! Lidliin aamukävelylle. Se lupasi vissiin räntäsateita, saa nähdä. Otetaan täältä ja
verenpainelääkkeet. Pieniä on pillerit. Pieniä on pillerit. Pieniä on sydän ruuhu. Hyvä. Joo. Sitten otamme tietenkin, tai vielä vedetään. Vedetään vasta parin tunnin päästä. Pitkävaikutteinen insuliinos. Eiköhän näillä viikonlopun pärjää on täälläkin jotain. Tänään täytyy muuten, tänään joudumme paistamaan. Keittämään tämän kaalin pois, ettei me piloon. Tästä tekee varmaan vielä 2 kertaa soppaa. Oli niin iso kaali, niin tästä on nyt 2 kattilallista tehty. Ja on varmaan tehtävä tänään lisää. Tuolla jo jauhelihapaketti varttuu. Miltäs tämä näyttää? Onko piloille jo mennyt? Ei ole mennyt piloille. Se on tehtävä soppaa kattilalliin taas tänään. Auta mikä, otetaan jo valmiiksi tuohon kattila. Tästä syö taas 3-4 päivää, kun tekee yhden kattilallisen. Joo, tällaista. Aamun avaus. Muistaa vetää vielä insuliinit, ettei unohdu. Laitetaan täältä televisiot päälle ja odotamme, että kaupat aukeaa, niin voimme lähteä aamukävelylle. Aamukävelylle. Pistetään vähän valoa. Valoa täältä tulemaan. Valoa tulemaan. Kiitolaineelle numero. Tämä on paska homma. Ottaa välillä noin valon. Kaukosäädin on tuolla. Mutta tätku painaa, niin se välillä muuttaa tuon värimoodin toiselle. Niin joo, tuon mennä laittaa uudestaan täältä. Sen takia tuon tossa, kun se ei meinaa ottaa oikein, kun on kiinalaiset valot. Niin se ei meinaa oikein ottaa kaukaa toi oma kaukosäädin. Sitten kun käytät tätä, niin se saattaa vaihtaa ton toiseen moodiin, saatana. Tällästä. Ei mulla taas muuta, ihmiset, tällainen pieni aamupläjäysvideo tähän, että herätkää tekin ajoissa töihin. Että herätkää tekin ajoissa välillä töihin. Pitäis kojaa viikset pois. Hienot viikset. Joo, nyt ei oteta muuten alkoa ainakaan vielä viikkoon, eikä ehkä 2 viikkoon, kun ei ole sitä rahaa. Tää autotalliriimiä nyt ei tule näillä näkyvin vähän aikaa. Ehkä golfriimiä tulee päivisin ja näin. Lassu toivottaa hyvää alkavaa viikkoa kaikille ja ottakaa rennosti, ihmiset. Päivä kerrallaan. Kyllä se siitä. Hyvää viikonloppua.